No niin, tervetuloa meikäläisen matkaa Arctic by South pyöräreitille Itä-Vantaalta Hankoon. On perjantai-iltapäivä, vähän yli 3 kello ja sunnuntaina 8.40 lähtee juna Hangosta takas Vantaalle, niin katsotaan keretäänkö siihen. Täytyy sitten lyhentää, jos ei kerkeet jää vaikka lauantaina Tammisaareen tai jotain. Jännä nähdä, minkälaista reittiä on tiedossa. Tulkaa messiin. Hienosti pelittää Garmini. Ihan juntturassa tossa. Ei tapahdu mitään. Mut keli on ainakin viimeisen päälle. Nythän eletään lokakuun ensimmäistä viikonloppua. Päätin lähteä, koska on viikonlopuksi luvattu tällaista keliä aivan vimosen päälle. Yöt voi olla viileitä, että saa nähdä kuin pärjää sitten makuupussissa, mutta onhan se aina mahdollisuus mennä johonkin majoitukseenkin ja näin. Edelleen mennään tässä Vantaanjoen vartta, vai eikö Keravanjoen vartta. Tikkurilassa itelle ihan kotikulmia ja tuttuu baanaa vielä. Kunhan päästään tonne Petikkoon, niin sitten alkaa tulee uusia polkuja. No niin, ensimmäiset 20 ajettu ja Vantaa Martin Laakso. Vielä ei olla Vantaalta pidemmälle päästy. Eka reitiltä poistuminen tapahtui, kun silta oli remontissa enkä jaksanut takaspäin kääntyä, mutta aikois ehkä ollut lyhyempi matka sieltä. Tulipahan vähän kaarreltua. Ja näin. Fiilis hyvä. Tuntuu tää 19 kilonen juna kulkevan, punnitsin tänne. Paino 19 kiloa ilman vesiä. Ja nyt on 2 litraa vettä matkassa. Ja näin. Muutama peura. Ruokatauolla. Toinen hoksas. No niin, nyt ollaan Petikossa. Täällä olisi eka laavupaikka. Ehkä mennään vähän eteenpäin. Täällä ollaan menty tällaista hiihtoladun pohjaa. Mukavasti nousee ja laskee. Niinku sellaistahan tää elämä muutenkin on. Nousua ja laskua. Mutta no niin, nyt lähdettiin johonkin vähän pienemmällä baanalla. Yeah. Pysykää kuulolla, hei. Puisto surina. Siellä kaikki surisevat. Yeah. Ollaan Serenassa siis. Jos ei joku tunne paikkaa. Täällä kyllä hetkeä tullut käytyä. Ei varmaan ole auki. Tyhjä parkkis ja näin. Mihin päin sit mennään? Jaa, vähän vaan suriin pitäis vissiin mennä. Aurinko meni tohon pilven taakse ja tää lämpötila vähän niinku droppas, niinku nykynuoret sanoo, niin lämpötila droppas, tuli vähän viileä, niin nyt ekaa kertaa tuli sellainen, että miksi mä lähdin. Mä voisin olla lämpimässä sohvalla ja syödä karkkia ja nyt tulee ylämäki. Enkä mä pysty vaihtamaan vaihetta, kun on tää kamera tässä. Yeah. Sehän tää homma suola onkin, että ei se mikään kivaa heti, vaan tässä se palkinto tulee sitten vähän jälkikäteen. Ehkä sit sunnuntaina on hyvä fiilis ja maanantai duunis, kun
näyttää duunikavereille vaan haukkaa. Ja näin. Route 2000. Lähtis kai ehkä tonne. I don't know. Äsken tossa oli polun pätkä reitti 2 tonnista. Ihan hauska pätkä, mutta se oli aika savinen ja uranen, niin tuotti hieman harmaita hiuksia. Yhdet lipatkin lähti, mutta ei mitään vakavaa, pyllähdys vaan. Ei tää ihan mikään maastopyörää ole, vaikka välillä sellaisia harhakuvitelmiin pääseekin. Vimpan päälle baanaa. Graaveli toimii. Onneksi on nabbula alla. Kyllä yllättävän hyvin pystyy ajaa. No niin, nyt ollaan vähän syvemmällä täällä Nuuksiossa. Tuleekohan tässä paha alamäki näköjään? Jee. Yhdellä kädellä. No. ABS etujarru. Niin tosiaan ollaan täällä Nuuksiossa ja Solvalla huudeel. Solvallaa kohti, mut ei me vissiin sinne mennä ehkä joku 10 tohon yöpymispaikkaa, minkä mä suunnittelin. Se oli joku lampi tuolla Veikkola suunnalla yläpuolella. Siellä pitäisi olla tulimestat ja muut, se olisi ihan jees. Tää kohta tulee hämärä. Alkaa vähän jännittää, kun ei noin valoasiat ole parhaat mahdollista. On mulla valot, mut ei hyvät ja huonot akut. Jaa, kyllä me sittenkin jossain Solvalla huudseel ollaan. Nätti auringon lasku ja mäen lasku, yeah baby! Terve! Lossit auki. Risteys! No niin, alkaa vähän ilta hämärtymää. Muutaman kilsa enää leiri paikalle. Tossa oli yksi parkkis, mikä oli ihan täynnä autoja, niin jännä nähdä, että onko siellä paljon jengiä. Ja näin. Ei tarvii varmaan tehdä tulta sitten. Eipä mulla oo kyllä mitään rillattavaakaan. Ja näin. Hyvää alamäkeä. No niin, leiripaikkaa saavuttu ja pulahdus suoritettu. No niin, tervehdys täältä teltasta. Päädyin siis Saarilammelle. 63 kilometriä tuli ajettua ja alkoi vähän hämärä tosiaan tulemaan ja pikkasen kiire tuli sitten saada teltat pystyyn ennen pimeän tuloa, mutta sain ja kerkesin käydä pulahtamassa ja sitten vähän tein norjalaista lihasoppaa eli retkiruokaa ja näin. Tämähän on nyt mun ensimmäinen reissu yksin, että saa nähdä kuin menee ja alkaako yöllä jännittämään. No ei mua nyt ala jännittää, mutta katsotaan taas huomenna lisää meininkejä. Good night. No niin, hyvää huomenta. Kello on 7.30 ja tossa 10 minuuttia sitten heräilin ja oli kyllä erikoinen yö. Tai tuntui, että en nukahtanut oikein kunnolla missään vaiheessa. Sellaista tää välillä on. Ja näin. Nyt aamupalan tekoon ja sitten leerikasaan ja baanalle.
No niin, hyvää huomenta. Nyt ollaan päästy liikkeelle, muutama kilsa tultu heti asfalttitielle. Eli ei tässä missään erähommissa sit kunnolla oltukaan, mutta kaunis aamu tulossa. Aurinko paistaa sumuverhon takaa. Kylmä on nyt kun lähti liikkeelle. Yöllä ei ollut kylmä eikä aamupalassa mitään. Viima Pirulainen tekee kyllä tepposia. Ja matka jatkuu kohti Veikkolaa. Ja sitten siitä Lohjaa kohden. Kyllä kelepaa. Niin. Ensimmäiset 20 ajettu ja näköjään veden ylitystä luvassa. Toivottavasti täällä ei oo mitään. Noniin. Arvatkaa mitä. Sukathan ne siinä kastu. Bergele. Juu, tosiaan noin ekat 20 ajettu. Ne oli aika lailla asfalttia, mutta sehän ei haittaa, koska päivän aikataulu on tiukka. Ehkä. Kun mä jahkailin noitten sunnuntai-junalippujen oston kanssa tuolta Hangosta takas Helsinkiin, niin ne oli kaikki päiväjunat sitten mennyt, että oli vaan aamu 8 tai ilta 8 junasta tilaamat. Sitten se aamu 8 juna. Kun nyt on lauantai, niin periaatteessa mun pitäisi olla siellä jo tänään ja tässä on 175 kilsaa matkaa. Mä vähän epäilen, että ei tuu toteutuu, mutta katsotaan. Ajetaan nyt ainakin Tammisaareen ja sitten sieltä eteenpäin. Täällä kyllä hassu keli, sateenvarjo ja ei voi kun nauttia. On nätti. Oi, tätä valoilmiötä on niin hienoa kyllä. Lohjalla. Hyvää baanaa täällä Lohjalla. Tällaista neulaspolkua kelpaa kruisa. Yeah, baby. Lohjajärvi, baby. Huuah. On kyllä nättiä. Babystä tuli mieleen, että oli tuolla yöpaikassa 2 mukavaa leidiä. Tarjosivat noita vaahtokarkkeja mulle. Maistui kyllä. Kai tossa on se Hytyrin joku kaivos. Käynyt siellä ametistikaivos. Eli suuri kiitos leideille, joiden nimiä en tiedä. Olisi kyllä varmaan pitänyt kysyä. Ja näin. Hassu tällainen ankkalampi täällä. Tuolla on Lohja. Olla sellainen 50 ajettu. Oli tossa äsken aika erittäin hyvä kulku. Innostuin vähän kaahailemaan ja lipathan siinä lähti, mutta ei onneksi sattunut mitään. Ja näin. Lohja ohitettu Karjaata kohti ja toivotaan, että siellä olisi ruokaa. Ei kyllä mitään hajua paljon sinne on matkaa. Ehkä joku 20-30. Iltalenkki, saunalenkki. Perkele, huomasin tossa, että lasit tipahti niissä lipoissa ja oli sit varmaan jo 10 kilsaa vai 15 ajanut, et enkä jaksanut kääntyä takas. Kun on näin kireä tää aikataulu. Tuossa tultiin muutama kilsa 25, se oli vähän versiistä, mut nyt pienemmälle tielle. Vähän rotsii pois, alkaa ukko lämpee. Tultu puoli tuntia rotsia auki, kun niin lämmintä. Ja näin. Prima gravelia jossain vähän ennen Karjaata. Vaahtera. Vanha puubongari.
Hieno paikka. Joku Mustio linna vai mikä. Ruukki restaurant näyttäisi olevan kiinni. Jee. Vähän mettäbaanaa välillä. Vähän yllättikin toi välimatka tonne Karjaalle. Mä kuvittelin, että se oli 20, mutta se olikin varmaan joku 45 ainakin. Ainakin, että vähän venähtää toi syömään pääseminen, mutta onneksi tossa on vielä suklaapatukkaa jäljellä. Ja näin. Hyvää baanaa. No niin, Karjaala. Pizza vetästy huivii. Kyllä maistu. Ja kaupas kävi hakemaan vettä ja vähän Marssia ja Snickersia ja Red Bulli, päiväpiristys, ruiske. Ja nyt sitten 60 kilsaa olisi Tammisaareen. Sitten tulee 140 tälle päivälle, katsotaan. Siitä sitten olisi vielä joku 40-50 Tammisaareen, joku Hanko. Mutta ehkä katsotaan, voidaan mä teen pari oikaisua tosta. Pääsis kumminkin sinne Hankoon. Tuntuu vähän luovuttamiselta jäädä siihen Tammisaareen. Mut ei kumminkaan jaksais sit vetää silleen, että alkaa ja veetuttaa. No niin, Tammisaarta kohti. Prima gravelia. Sääkin aivan priimaa. Ja näin. Ei ois enää kuin 84 Hankoa ja tekee Tammisaaressa varmaan semmosen 15 kilometrin lenki. Ja jos se me sinne jää yöksi, niin mitä mä siellä keskustassa käy pyörähtää, niin ehkä tää Hanko voi olla mahdollinen. Ei tuu helppoa, mutta sellaista se on. Kellohan on 2:10, että valo saa sinne 7 asti, että 4 tuntia. Jos olisi 4 tuntia 60 kilsaa, niin sehän pitäisi mennä aivan kevyesti. Mutta en tiedä. Satku on jo alla. Oho. Tästä aikaa vähän pienempää baanaa. Kelpaa. Täällä on ihan jatkuvasti pellot täynnä noita valkohäntäpeuroja. Kyllä niitä toisaalta kelpaa näissä maastoissa olla. Hienoa se on täälläkin. Tarvii aina Lappiin lähteä. Jumalauta kuin hieno kaivuukone. Kyllä tää nyt alkaa vähän näyttää siltä, että kyllä Hankoon mennään tänään. Ja vähän haaveilin, jos ottais jonkun majoituksen ja kävis siinä sitten vaikka burgerilla ja bissellä. Maistuu jo suussa, mutta ei pitäisi haaveilla, kun tää matka tuntuu ihan ikuisuudelta. Vielä olisi joku karvaalle 60 matkaa. Se ei niinku kuulosta tolleen pahalta, mutta sit kun on jo niinku yli 120 ohilla, niin jotenkin se ei enää tuu niin itsestään, että siihen joutuu näkemään pientä vaivaa. Mutta onneksi pientä vaan arskalaista. No niin, nyt aletaan olemaan Tammisaaren huudella ja 130 kilsaa ajettu karvaa yli. Kohtos tulisi semmonen just pisto sinne Tammisaaren keskustaan, mutta mä en siellä nyt käy. Mä vedän suorilta sinne Hankoon, niin tästä reitistä sitten säästän siinä. Vissiin joku 12
kilsaa tai jotain. Tässä se taitaa nyt ollakin se risteys. Vasemmalla mentäis Tammisaareen, mutta mä lähden tänne oikealle. Joo, että sellaista aika hyvin kulkee. Sykkeet on vähän niinku korkealla, että siellä 150-170. Jalka tuntuu hyvältä. Kyllä tää niinku etenee aika kivasti. Ja nyt päivitty uudet lukemat tonnekin. Eli 44 kilsaa enää. Barangelle sehän ei oo kuin parisen tuntia. Täytyy varmaan kohta pysähtyä ja katsoa, kun majoitus yöksi. Viimeisen päälle neulaspolku gravel-herkuttelua. Taas. Hanko häämättää. 37 kilsaa. Niin. Se on enää joku 5 kilsaa Hankoa ja kyllä tässä alkaa jo vähän oottamaan, että olis perillä. Meinas olla vähän hankaluuksia saada yösijaa. Ekassa sanottiin, että ei. Me ollaan menossa jo kiinni. Respa on menossa kiinni. Soita johonkin muualle. Tokas ei vastattu ja sitten kolmannen varasi bookingin kautta, mutta se oli vähän jotenkin hämärä. Siinä tuli joku numero. Siihenkään ei vastattu eka. Mut sit se soitti takas ja kaikki on muchos gracias. Ja auringon lasku just se meni pois, mutta näin tällainen retki tää nyt oli, että tästä loppupäivästä ei hirveästi tullut kuvailtua, kun jotenkin vaan pyöritellyt menee. Ei oo mitään semmosia hyviä ajatuksia päässä. Toisin kuin yleensä. Mutta morjes. No niin, ollaan kohteessa. Siinä on majoitus ja tästä lähtee huomenna juna. Ei oo pitkä matka. Ja näin, että se oli sellainen reissu. Perillä Hangossa. Ja tosta lähtee huomenna aamulla junalaiturilta. Mä oon jossain vanhas VR-rakennuksessa. Aika vimpan päälle. Sielläkin on fillari. Marshall Kajari. Voi alkaa vähän bailaa.